Puhdas luonto on meille suomalaisille suurin voimavara ja se on myöskin meidän isoin pääoma. Samalla lailla Suomen matkailulle luonto on se meidän suurin myyntivaltti. Luonnosta kumpuaa meidän kulttuuri ja myös matkailutuotteet. Sen takia lähtökohtaisesti pitää toimia niin, että matkailua kehitetään luonnon kantokyky huomioiden. Visit Finlandin toiminnassa vastuullisuus näkyy ehkä parhaiten siinä, miten me tuetaan matkailutoimijoita niiden matkalla kohti kestävämpää liiketoimintaa. Me olemme luoneet kansallisen kestävän matkailun Sustainable Travel Finland-ohjelman, joka tarjoaa matkailutoimijoille erilaisia konkreettisia työkaluja ja oppaita siihen, että kestävän kehityksen mukainen toiminta helpottuu ja niiden toimintatapojen omaksuminen yrityksen arkeen myös helpottuu. Matkailulla on paljon positiivisia vaikutuksia sekä sosiaalisesti että taloudellisesti. Valitettavasti siitä liikkumisesta paikasta toiseen aiheutuu päästöjä. Kun vielä varmistamme, että vähähiiliset matkailumahdollisuudet kehittyy, on matkailulla kokonaisvaltaisesti positiivinen vaikutus meidän yhteiskuntaan. Se työ, mitä me tehdään tänään vähähiilisen matkailun eteen, mahdollistaa sen, että matkailu on mahdollista myös tulevaisuudessa. Ja Suomi sellaisena, kun me tunnetaan se tänään, säilyy myöskin tulevaisuuden matkailijoille.